Joo, kiitos. Ja tosiaan hyvää huomenta minun puolesta. Tosiaan toimin THL:ssä nyt sitten tämän vuoden alusta lähtien niin tietotuotannon palveluvastaavana ja kalvoissa lukee vielä Aleksi Yrttiaho, mutta on tullut häntä tätä tuuraamaan tänne nyt sitten ja kertomaan vähän tästä teknisemmästä näkökulmasta tämän Hilmon tiedonsiirron toteutuksesta. Ja tosiaan tässä on vähän tuossa äskeisessä esityksessä jo sivuttiinkin tätä arkkitehtuurimallia, että miten meillä tämä toimii. Käytännössä meillä nyt on kolme tapaa kerätä tuolta meidän Hilmo-tietoa tuonne meidän rekistereihin. Tuolla on tällainen form entry, mikä tarkoittaa, että se on tällainen sähköinen lomake, jolloin me käytännössä sosiaalihilmossa tällä hetkellä kerätään niitä tietoja. Sitten meillä on käytössä tuolla terveyshilmossa on sitten taas tämmöinen niin kuin yksittäisten tiedostojen pohjautuva tiedonkeruu. Ja sitten avohilmossa meillä on käytössä ihan tällainen niin kuin API-rajapinta. Ja tulevaisuudessa nyt olisi tarkoitus, että siirryttäisiin enemmän tähän API-rajapinnan käyttöön ja päästäisiin noista muista tavoista eroon. Sitten tosiaan meillä kerätään noista kaikista tiedostoista ja tietokerutavoista yhteen tällaiseen niin kuin isoon rekisteriin, Hilmo-rekistereihin. Sen jälkeen meillä analysoidaan sitä tietoa aika paljon automaattisesti tietenkin, mutta sitten ihan niin kuin tehdään analyysiä myös sitten noilla analyytityökaluilla. Lopulta sitten nämä tiedot päätyy tuonne meidän raportointijärjestelmiin ja niistä ehkä noin niin kuin käytetyimmät tällä hetkellä on toi Sotkanet, jossa meillä sitten on nämä indikaattorit ja sitten tämä Tiku, ja mikä tulee niin kuin tiiviste ja kuutio muodoista. Sen lisäksi meillä on sitten vielä on terveytemme.fi ja hyvinvointikompassia. Tosiaan tuossa oli aikaisemmin jo tuosta tiedonkeruun frekvenssistä, että miten usein meillä tietoa kerätään. Ja avohilmossahan meillä tällä hetkellä tosiaan niin ihan päivittäin kerätään tietoa ja myös pyritään julkaisemaan ja päätyy sinne raportointijärjestelmiin päivittäin, mutta sitten näissä muissa vielä ei ihan näin tiivisti kerätä, mutta tavoitteena olisi päästä myös tulevaisuudessa siihen, että tietoa kerättäisiin sitten päivittäin myös niissä. Mitäs hyötyä sitten tuosta on, niin tosiaan se, että se tieto, mitä me kerätään, niin se olisi nopeammin käytettävissä. Ja silloin myös, kun se kerätään päivittäin, niin se tarkistetaan päivittäin, niin silloin myös se työ, mikä sen tarkastamiseen käytetään, niin se ei kasannu sitten johonkin kerran vuoteen, vaan sitä pystytään tekemään päivittäin ja silloin tämä prosessi hukka vähenee. Tietenkin tämä nyt sitten aiheuttaa aika paljon palveluntuottajan päässä nyt sitten vastuuta siitä, että tämä tieto meille toimitetaan oikeellisesti, eli se on eheää ja tieto on oikein kirjattu. Ja sitten tietenkin tämä, että ne käyttöliittymät, joita siellä kehitetään, niin niiden kannattaisi olla hyvin pitkälle niin kuin helppokäyttöisiä ja tosiaan mahdollisimman pitkällä automaattisesti tukea sitten tätä tiedon syöttöä, että ne saadaan niin kuin hyvässä muodossa sinne meille toimitettua. Sitten ihan siitä, että miten toi tieto, kun se tarkastetaan, niin tosiaan siitä tulee mahdollista niin kuin virheilmoituksia erilaisten, että miten paljon sitä tietoa on tullut. Ja tämä mahdollistaa nyt sen, että voidaan sitten niin kuin myös varmistaa siitä, että se tieto on toimitettu meillä oikein. Sitten tuossa on tämä tiedostomuodon kehityssuuntaa vähän, eli ollaan nyt tehty sitten APOTTI-projektin myötä, ollaan tehty yhteistyötä ja ollaan pyrkimässä tällaiseen CDA-tiedostomuotoon, jotta me voidaan hyödyntää sitten tuonne kantaan tallennettavan dataa. Ja toi CDA tulee itse asiassa tuolta HL7-standardimuodosta, on tämmöinen Clinical Document Architecture, mikä mahdollistaa sitten tällaisen niin kuin rakenteellisen muodon vastaanottamisen. Sitten tuossa on tuolta avohilmossa, meillä on tosiaan tämä tietomuoto, jota pyritään nyt sitten tänne tänne terveyshuollon ja sosiaalihilmon tiedonkeruuseen myös sitten laajentamaan. Eli jatkossa olisi yksi tiedostomuoto ja malli, mitä käytetään.
No, tuossa vielä on meidän tällaisia periaatteita. Ja tässä Hilmo-maailmassa niin käytännössä nyt sitten tämä poistamme turhan asioin, niin me rakennamme helppokäyttöisiä turvallisia palveluita ja tuotamme asiakkaille hyötyä nopeasti. Niin nämä olisivat nyt sitten nämä vastuut, jotka olisivat tuolla palvelun toimittajan puolella enemmänkin. Ja sitten THL vastuulla on sitten tuolla avaamme tiedon rajapinnat yksilölle kansalaisille ja nimen palveluille tuotteille omistajan niin poispäin, niin ne on sitten meidän vastuulla. Mutta ei tässä niin kuin tämän enempää mulla, että tuossa aikaisemmassa esityksessä aika paljon tulikin avattua siitä, että mitä toi Hilmo-keräys nyt sitten oikeasti on. Kiitos Riku. Löytyykö kysymyksiä tässä vaiheessa Rikulle? Kokonaisuus tukee toisiaan. Mäpäs kysyn yhden kysymyksen. Kuinka nopeasti arvioisit, että tämä siirtyminen tapahtuu tähän jatkuvaan raportointiin? Minkälaiset tulevaisuuden näkymät meillä siinä on? Osaatko vastata? Ei varmasti ihan niin kuin huomenna tämä homma toi. Tämä on niin kuin monen vuoden prosessi tietenkin, että puhutaan niin kuin 2-3 vuodesta ainakin, että tähän niin kuin pikkuhiljaa siirrytään. Että ei ole mikään pieni työ tosiaan siirtyä tällaiseen näinkin nopeaan niin kuin tietojen julkaisemiseen. Ja vanhoja järjestelmiä on paljon vielä taustalla, mitä pitää sitten niin kuin korjata. Kiitos. Sitä kohti mennään. Riitta, ole hyvä. Pirjo Häkkinen THL:stä, on ehkä tyhmä kysymys teille, mutta sanoppa mulle, mikä on API-pohjainen järjestelmä? On minulle vähän uutta. Joo, eli puhutaan tällaisesta API-rajapinnasta, mikä tarkoittaa sitten, että tietojärjestelmä lähettää tällaisen meidän niin kuin rajapintaan tätä tietoa, eli ei kulje mikään yksittäinen tiedosto, vaan tietojärjestelmä luodaan tällainen tietovirta sinne rajapintaan, joka jo meidän järjestelmä ottaa vastaan sieltä sitten sitä tietosisältöä. Eli noissa muissa oli käytännössä niin, että on olemassa yksittäinen tiedosto ja se siirretään sitten johonkin, mutta tämä niin kuin mahdollisesti se järjestelmä keskustelee suoraan meidän järjestelmän kanssa ilman, että siinä on tällaista välivaihetta, missä olisi joku tiedosto tallennettu johonkin järjestelmään, joka lähetetään sitten meille. Et meillä nyt tulee ne tiedostot toimintapalvelun kautta ja ne toimitetaan sitten meille, mutta tämä rajapinta tosiaan mahdollistaa sitten järjestelmän keskinäisen keskustelun. Pekalle joku. Älä istu, kun tämä on sulle. Mennään vielä vähän yksityiskohtaisemmaksi, mutta kuitenkin periaate on se, että tietojärjestelmä työntää sen meille, eikä niin, että THL-järjestelmä hakee sen siellä tietojärjestelmästä. Tai onko tässä jotain suuntaa, että senkin suuntaisia tiedon toimittamista voitaisiin tehdä? Joo, tosiaan niin kun se rajapinta nyt sitten mahdollistaa sen, että me ei tosiaan haeta sitä tietoa, vaan se voidaan puskea meille niin sanotusti nimenomaan tämän rajapinnan kautta. Tähän samaan asiaan liittyen, että niin kuin Jutta yritti tuossa avata, että terveysilmassa kun on vuodeosastohoitoa ja myöskin siellä erikoissairaanhoidon käynneissä, niin siellähän tulee eri tietojärjestelmistä, että siellä on leikkaussalijärjestelmää, siellä on radua ja, eli kuvantamista ja on kustannuksia, että meillähän on rivitason kustannustietoa, niin tuleeko se niin kuin niistä kaikista? Vai onko joku, kun nythän monissa sairaalassa on tietovarasto, josta haetaan, että sinne tulee ne kustannustiedot ja sinne tulee sitten nämä hallinnolliset jonoon lähetetiedot ja sitten on potilashallinnon tietojärjestelmä, josta tulee sitten niitä käyntiin liittyviä toimenpidediagnoositietoja. Niin kerro mulle, miten kaikki ne järjestelmät työntävät tänne sitä tietoa. Joo, ihan hyvä kysymys. Ja tarkoituksena tosiaan on, että tämä tieto tosiaan ei tule välttämättä niin kuin yhdestä tietojärjestelmästä, vaan tämä kerätään niin kuin useasta tietojärjestelmästä, joita on käytössä. Pyritään niin kuin keskitetysti keräämään sitten yhteen paikkaan ja sieltä se päätyy sitten meille jossain muodossa sitten tulevaisuudessa. Mutta tosiaan joo, monesta tietojärjestelmästä kerätään sitten niin kuin tiedot yhteen paikkaan. Vielä ei ole Allasta.
Ei vielä, mutta onhan meillä kuitenkin tämä ilmarekisteri on kuitenkin sellainen, joka jo sitä dataa kerää yhteen paikkaan isossa massassa, että edellä tavalla tieto olla sekin. Joo, kiitoksia. Löytyykö vielä lisää kysymyksiä? Erinomaisia. Jollei, niin sitten jatkamme tietoiskussa viimeisen osan ja pyytäisin tänne Päivi Akteen kertomaan, miten kanta jaksaa nyt tässä vaiheessa.